päätin, mä aloitan sitä kelloa. Ei se ollut vielä videolla. Kou Esa. Hyvä Esa. Saa selvittää. Niin, mutta Esa varmaan voittaa, kun se menee niin kovaa. Mitä se hyppäsi siellä, Tiia siellä tota... Niin, se olisi se niin. Vaativaa. Mitä se olisi korkeus siis? 1,15 m. Paljon? 1,15 m. Joo. Niin, no tää on puolet siitä, vai niin. Onko? Niin. Esa sai varmaan hyvä. Niin. Hyvä. Ai, onko se sama alku? Kolme Esa tää on sama. Nyt näet puhtaan radion vastaan, niin Esa Petteri menee. Noniin. Oikeesti Esa menee tosi hyvin. Niin, teillä tulee kauheat paineet nyt. Niin. Paitsi no se voittaa 70, me voitetaan 80 ja 90. Jokainen voitat. Joo. Tai no minä siis voitan, mä oon jo päättänyt sen. Tietää, että voittaa. No niin. Siis Aki luulit, että me tultiin tänne häviämään. Kumminkin sit sen videosta näkyy, että kun lentää. Oli sinulta äänet saa pois tosta. Ei tiedä poista niitä. Niin. Leikkaa pois. No niin, hyvä Esa, go. Hyvä.